Ihaa! 37 000 tontia. Vankohan kommenttikenttää, jos Otto hommissa on yhtä paljon ajetulla vehkele. Siis ihan vielä ihan urakointikäytös. Let's try it in English. Post it into the comments field if you have this much operating hours in a machine that is still contracting. Tai isäntälinjan koneet on sitten erikseen. Joo. Vähän filtteriä. Pitääkö panna filtteriä vähän, että on